No niin, terve taas. Tällä kertaa käydään läpi PowerShell Custom-objekti, eli millä tavalla tehdään objekti, eli olio. Viime kerralla, kun käytiin läpi noita hashtableita, niin tämä on tavallaan nyt luontainen jatko sille hashtablelle, kun nämä liittyy sillä tavalla toisiinsa, että olion, eli objektin ominaisuudet voidaan antaa hashtablinä. Eli kun me ollaan tehty hashtable, niin me ollaan jo hyvin lähellä sitä, että me ollaan tehty ihan oma täysverinen objekti. Ja tässä käydään nyt 3-4 erilaista tapaa, miten objekti voidaan tehdä. Tämä on kehittynyt nyt tässä PowerShell-versioiden myötä, miten objekti tehdään. Se on muuttunut koko ajan helpommaksi ja helpommaksi. Ja nyt PowerShell 5 myötä tulee taas uusia tapoja tehdä se, mutta ei käydä vielä niitä läpi, koska se on niin kuin vielä julkaisematon tuote ja se varmaan vielä vähän tässä koko ajan kehittyy. Että käydään sitten vaikka myöhemmin kun se tulee ulos, niin sitten se homma läpi. Että nyt nämä perinteiset tavat, miten PowerShell 1, 2 ja 3 on tehty objekti. Eli aloitetaan tästä vanhasta tavasta, mitä näkee hyvin, hyvin paljon tuolla kaikennäköisissä esimerkkeissä, kun tehdään objekti. Eli tehdään se aluksi tässä ihan komentotulkissa. Eli tehdään vaikka samanlainen henkilö taas. Henkilö muuttuja on yhtä kuin, ja sitten new object, ja sitten annetaan vaan siihen ps object. Näin helppo. Siinä on meidän objekti. Ja voidaan katsoa henkilö get type, ja siinä on nyt PS Custom Object. Eli tämä on koko ajan sama tämä. Eli vaikka me nyt tehdään eri lailla näitä, niin se on aina tämä samantyyppinen objekti. Okei, no nyt tästä ei ole vielä paljon iloa, kun tämä on niin kuin tyhjä tämä objekti, niin tänne nyt voidaan lisätä näitä ominaisuuksia. Eli laitetaan niitä nimiä ja sukunimiä ja ikää ja sen sellaista tänne. Eli meillä on tämmöinen komento kuin add member. Add member ja sitten member type on node property ja sitten se nimi ja sitten value, eli key value, tuttu siitä hashtableista. Eli nimi, voidaan laittaa name, nimi, ja sitten value, tähän voi olla Jaakko, ja sitten se input object, ja sitten siihen se vaan henkilö. Näin. Ja nyt meillä henkilöllä on nimi. Ei muuta kuin lisäillään vähän lisää tänne. Sukunimi. Ja tuosta Virtanen. Näin. Siellä on 2 ominaisuutta propertyä. Ja sehän nähdään tästä, kun otetaan henkilö. Ja sitten GM:llä saadaan nämä parametrit ulos tästä. Sitten nähdään, että 2 node propertyä, nimi ja sukunimi. Nämä muut on perusmetodeja, mitä tässä custom-objektissa tulee. Okei. Tätä voidaan jatkaa niin paljon kuin halutaan, mutta tehdään se tuossa kanssa tähän Notepadiin, niin nähdään, mitä se siinä. No samalla lailla tehdään, mutta dokumentoidaan samalla siihen. Eli PS1 tapa on, meillä on henkilö, ja sitten vaan lisäillään sinne niitä ominaisuuksia. Näin. Sukunimi. Ikä. Osaa koodata. Sitten vaikka se sukupuoli vielä tänne. Tästä tehdään integeri. Ja tästä tulee se booleani. Ja tehdäänpä sitten vielä tämä vaikka viimeinen toisella tavalla, eli tästä pipelinen kautta. Eli ei laiteta tätä input objectia, vaan input objecti tulee täältä pipelineista. Eli henkilö syötetään tämän piipun avulla komennolla add member. Toimii samalla lailla. Tätä notaatiota näkee paljon netissä. Ja näin. Tulostetaan henkilö. Ajetaan tästä objektista. Näin. Toimii. Ja tässä huomataan se, että kun meillä oli vähemmän näitä ominaisuuksia, niin tämä tulostui tällainen taulukkomuodossa. Sitten kun niitä on 5,
Eli 4 vielä tulostuu tähän ja sitten 5. ominaisuuskoon, niin siitä tulee tämmöinen lista, niin kuin tässä tapauksessa tulee tällä alkkain. No siinä on PS1-tapa, tämä PS2-tapa. Eli se on jo paljon helpompi, että me tehdään samalla lailla new PS objects ja sitten siihen vaan property ja siihen hasTable. Näin tehdään se selvyyden vuoksi tänne omille riville. Ja tästä ei henkilö 2 itse asiassa. Ei tarvitse enää tulostaa tuossa. Ja sitten taas tänne nämä samat jutut. Sukunimi, ikä. Noin ja sitten ominaisuuksien arvot tänne. Sukunimi on vaikka Ertanen myöskin. Ikä on 50 tällä hetkellä ja tuohon nyt vaihtelun vuoksi false ja sisennetään vähän, niin näkyy vähän selkeämmin. Tulossa tämä henkilö 2 tässä nyt. Samalla lailla toimi. Eli mun mielestä tämä on jo paljon selkeämpi tapa tehdä näitä. Ja totta kai me voidaan laittaa näitä samalle riville puolipisteenä erotettuna. Edelleen toimii. Ja mitään merkitystä. Voidaan laittaa vaikka kaikki sinne samalle riville. Silloin mahtuu koko objektin tekeminen yhdellä riville. Näin. Sitten käydään PS3-tapa läpi, mikä on vielä helpompi. Eli sinne annetaan pelkkä toi hasTable, eli me tehdään henkilö 3 on yhtä kuin. Sitten se hasTable, laitetaan tuo sama asia tuohon, mutta tämän eteen tulee arvo PS Custom Object, eli otetaan näin. Kommentoidaan pois, niin tulostetaan henkilö 3. Annetaan tänne vähän vaikka joku Maiju Virtanen, vähän nuorekkaampi True tällä kertaa. Ja näin tiedetään, että homma muuttuu täällä. Näitä koko ajan niin samanlaiselta. Näin tuli Maiju Virtanen 20 True ja nainen. Ja tämä on jo todella selkeä tapa. Ja tässä nyt on tehty samalle riville, totta kai se voidaan tehdä myöskin näin omille riveilleen. Ja sisentää, jos halutaan. Edelleen toimii. Täällä mutta ei tarvitse Näin. Otetaan tämä 3. tapa tästä konsoliin ja sitten meillä on henkilö 3. Sitten get type. Ja nähdään edelleen PS Custom Object. Mitäs me halutaan muuttaa pajun nimi? Katsotaan tästä tämä nimi. Tähän saadaan täältä tällä pistenotaatiolla nyt. Mitä tahansa. Kaikki nämä saadaan. Ikä tulee. Me haluttaisiin nimi muuttaa. Mitä se tehdään? Hyvin helppo. On-merkki, uusi nimi. Vaikka Minni. Ja henkilö 3. Noin. Nimi muuttuu. Hyvin helppoa. Eli tämä on todella tehokas tämä PowerShell-objekti. Tänne voidaan lisäksi, jos ihmetellään sitä, että kun meillä on niitä hastableita ja sitten meillä on näitä objekteja, niin kumpaa pitäisi käyttää, niin yksi syy on se, että tämä on paljon monipuolisempi tämä objekti. Tänne me voidaan laittaa vaikka oma metodi, eli tämmöinen joku aktiivinen tekijä, mikä tekee jonkun asian. Ja käyttäjä voi antaa vaikka sinne parametri, vaikka joku numero, ja sitten se tekee sille numerolle jotain tai palauttaa jotain. Eli kun hashtable vaan sisältää dataa ja pistää sitä, sinne voidaan lisää ja poistaa dataa siitä hashtableista, mutta se ei ole kauhean aktiivinen niin kuin olio. Olio itsessään, niin se kykenee kaikkeen. Se on tämmöinen supervoimainen objekti. Eli miten tehdään metodi? Eli
tänne tehdään oma muuttuja, metodi on yhtä kuin, ja sitten aaltosulut, ja sinne, jos me halutaan, että käyttäjä voi antaa parametrin, niin vaan annetaan tämmöinen kuin param, tämmöinen blokki tänne, ja sitten, että mikä sen parametrin, no tässä nyt se on vaan niin kuin nimi, että tämä ei näy käyttäjälle tässä tapauksessa mitenkään. Tässä voi olla vaikka user inputti, ja sovitaan, että tämä metodi palauttaa vaikka päivämäärän riippuen siitä, mitä se käyttäjä sinne antaa inputiksi. Eli jos se antaa, sanotaan positiivisen luvun, niin se palauttaa yhtä monta tuntia vanhemman aikaleiman. Jos se antaa negatiivisen luvun, niin se antaa vanhemman aikaleiman. Eli menee näin, että get date, add hours, ja sitten siihen se user inputti. Siinä on meidän metodi, hyvin yksinkertainen tällä esimerkin vuoksi. Tähän nyt voi tehdä ihan mitä vaan, että riippuu sitten tapauksesta. Voi olla vaikka kuinka monimutkainen metodi. No, miten tämä lisätään sitten tähän henkilö 3 objektiin? No, me käytetään add member, eli komentoa, tähän add member, sitten käytetään input object ja sitten se henkilö 3 ja sitten member type on semmoinen kuin script method. Ja sitten mikä tämän metodin nimi on? Vaikka aikatulostus. Ja sitten mikä sen niin kuin metodin sitten tavallaan runko on tämä skripti, niin se on tämä metodi, mikä me tässä äsken tehtiin. Näin. Me voidaan nyt laittaa tänne itse asiassa tänne komento. Okei, aikatulostus. Tietenkin siihen pitää laittaa name ja sitten aikatulos. Hetkinen. Kun meillä on, totta kai, metodi pitää olla myöskin täällä. Ja nyt otetaan sen name, aikatulostus, no niin. Nyt toimii. Ja sitten, nyt meillä on henkilö 3. Katsotaan GML. Niin siellä on aikatulostus. Script-metodi. Aikatulostus. Ja sinne voidaan pistää vaikka 4 tuntia, niin se antaa 4 tuntia vanhemman aikaleiman. Noin. Kello 2 yöllä menee jo seuraavaa päivää, kun nyt on ilta 10, 16. päivä heinäkuuta. Laitetaan sinne negatiivinen luku, vaikka 3 tuntia myöhempi, niin antaa ajan 19.16. Tässä oli 22.5. Eli tässä ruvetaan näkemään, että mitä hyötyä näistä objektista on, että nämä on todella monipuolisia. Että nyt tämä menee enemmän tämmöiseen niin kuin työkalujen rakentamiseen. Eli voidaan tehdä hyvin tehokkaita omia kustomoituja työkaluja johonkin tiettyyn käyttötapaukseen. Vaikka jos olet tämmöinen arkkitehti tai muu niin kuin infrastruktuurin ylläpitäjä, niin voit tehdä tämmöisille alemman tason perus ylläpitäjille tämmöisiä tehokkaita työkaluja, jota ei niin kuin tästä normaalisti ei löydy tästä PowerShellista, mutta PowerShell tarjoaa tehokkaan tämmöisen frameworkin, tehdä omia kustomoituja työkaluja. Eli sitä varten nämä objektit on hyvin tehokkaita. Ja objektit myöskin siinä, että jos meidän pitäisi tehdä oma funktio, käydään funktioita seuraavan kerran läpi, mutta kosketetaan aihetta sen verran, että kun se funktio palauttaa jotain dataa, niin se pitäisi olla aina objekti. Se on hyvän tavan mukainen juttu, että se palauttaa objektin, eikä vaikka sanotaan puhdasta merkkijonoa. Näin. Käydään vielä semmoinen asia läpi, että jos me halutaan kaivaa tästä, meillä on tämä henkilö 3,
tulostetaan ne. Jos me haluttaisiin vaikka, meillä on sellainen tilanne, että me halutaan tehdä niin kuin ohjelmallisesti tämä objekti, ja sitten me halutaan katsoa vaikka, että mikä on toisiksi ensimmäinen avainarvo, eli mikä sen niin kuin property nimi on ja mikä sen arvo on. Niin miten ne saadaan sieltä, koska tämä ei tue tämmöistä HTML-maista niin kuin indeksointia, että pistää vaan nolla. Nollassa on kaikki nuo datat. Että miten ton sitten saataisiin tuolta? No täällä on tämmöinen piilotettu metodi kuin PS-object. Tämä ei tue stabila tästä, pitää vaan tietää. Löytyy tuolta Microsoftin artikkeleista. PS-object, laitetaan näin, niin täältä rupeaa näkyy, että okei, täällä on vaikka mitä. Ja siellä on properties, ja nyt se tulee täältä tabilla. Ja siinä on meidän kaikki propertyt, ja sitten katsotaan mitä metodeja täällä on. Ei members, vaan methods. Ja siellä on missä mä nyt näin, name, get type, get hashcode equals to string, ja siellä on meidän tämä oma aikatulostus on tässä metodeen mukana. Nähdään se tosta. Mutta me oltiin kirjastunut sitten propertyistä, properties, näin, ja sitten ei vaan value, value, niin saadaan ne arvot sieltä, ja sitten name, niin tulee nimet. Jos me aloitetaan ensimmäinen nimi, niin se on 0. Toiseksi ensimmäinen oli sukunimi. Ja sitten se value samoin toimii. Eli tällä tavalla pystytään kaivaamaan näitä ominaisuuksia tällainen indeksimäisesti. Eli jos tämä on 0, tämä on ykkös name ja value, niin pistetään tähän niin kuin kommenttina, että tämä on nyt name on sukunimi ja arvo value on tässä tapauksessa virtainen. Eli sukunimi pitäisi tulla, tämä on näin. Sieltä tuli sukunimi ja value on virtainen. Eli jos halutaan jotain for each tai for loopia käydä, niin tällä tavalla näitä pystytään päästään just tiettyyn kohtaan käsiksi. Ja tietenkin voidaan, jos halutaan viimeinen, niin -1. N tuli tuossa tapauksessa. Sitten olisi vielä yksi tapa tehdä. Tämä on jo menee pikkasen, tämä on ehkä jo vähän tämmöinen kuriositeetti, jo näin, niin kuin ehkä en tiedä, onko itse koskaan käyttänyt, mutta näytetään nyt huvikseen, että tehdään tässä vielä vaikka tämmöinen person muuttuja. Tehdään tämmöisellä kuin new module. Ja sitten tässä as custom object. Custom object. Ja sitten script-blokki. Eli miten se sitten muodostetaan. Eli tähän tulee taas sitten, ja meillä voi olla tällainen propertyt, voidaan antaa kommenttina properties, vai ihan selkyyden vuoksi. Eli tässä on meidän properties, sitten onko nimi, sitten tehdään tähän taas, tai tehdään vaikka tähän, no joo, tehdään vaan näin, että nimi on Heikki, muutama siihen, sukunimi, Heikki Virtanen, ikä, tehdään tästä vaan 23-vuotias, ja sitten tänne niin paljon näitä funktioita sitten, tai näitä metodeja, tämä nyt koskettaa vähän tätä funktiota, kun me kirjoitan tähän function, ja sitten se uusi metodi, ja sitten tähän tulee se script-blokki, ja tässä voidaan taas antaa param, käyttäjä voi syöttää tänne,
laittaa vaikka luku ja sitten return, niin kuin sanotaan vaikka, että se vaan laskee yhteen sen. Se voi antaa vaikka 2 parametria, luku 1 ja luku 2. Näin, ja sitten siihen vaikka palauttaa noin niiden yhteenlaskun näissä niin kuin yksinkertaisuuden vuoksi. Tuossa nyt ei tarvitse olla edes tuota returnia, sehän palauttaa tietenkin sen, kun tehdään se yhteenlasku. Niin vaikka joku laske yhteen metodi, eli funktio on sama kuin asia kuin metodi. Niin. No, tämä on vähän tämmöistä semanttista, mutta tässä tapauksessa, kun se on objektin sisäinen funktio, niin se on niin kuin sen objektin olion metodi. Person, voidaan tämä ajaa tuosta ihan tuonne tulkkiin, tai ehkä tässä helpompi. Nyt person, siellä ei ole mitään. Tämä on itse asiassa ihan oletettu asia, että siellä ei ole mitään. Siellä on nämä on private propertyjä nyt oletuksena. Eli näitä ei ole julkaistu ulos tästä. Jos ne halutaan julkaista, niin pitää käyttää tämmöistä kuin export module member. Ja sitten variable, ja sitten se muuttujan nimi, pelkkä nimi, ei siis dollaria. Kokeillaan nyt. Ja person. Nyt ne tulee sieltä hienosti. Samalla lailla toimii. Ikä on 23. Nimi. Heikki. Sukunimi. Samalla lailla toimii. Ja sitten get type. Taas puhutaan PS Custom objektista. Ja täällä voidaan muuttaa vaikka sukunimi on yhtä kuin tämä vaikka Pekkarainen. Ja nyt person, niin sukunimi vaihtui Pekkaraiseksi. Ihan samalla lailla toimii. Mutta entäs se meidän metodi tänne? Laske yhteen. Katsotaan sillä GML, getMember. Sitä ei itse asiassa tässä edes näy, mutta kyllä se täällä pitäisi olla. Laske yhteen. Se ei nyt toimi. Katsotaan missä on virhe. Otan toi paranblokki tuosta nyt vaikka pois. Ja annetaan sinne, että se vaan aina palauttaa. Sanotaan 10 kertaa 20. Toimiko nyt? Person gm. Se ei toimi vieläkään. Tehdään niin, että ajetaan tästä objektit. Person. Piste laske yhteen. Metodi. Toimiiko? Ei toimi. Eikö tämä nyt oikeasti toimi? Siellä ei ole tämmöistä laske yhteen. Onkohan tämäkin nyt export? Joo, katsotaan. Se on siellä niin kuin sisäinen. Joo, aivan. Eli siellä on function, pitää myöskin julkaista. Entäs nyt? No niin, nyt se toimii niin kuin pitää. Eli se oli niin kuin private function, eli sitä ei julkaistu tavallaan tämän metodin ulkopuolelle tai tämän objektin ulkopuolelle samalla lailla kuin nämä variabelit. Eli meillä voi olla tämän olion sisäisiä funktioita, mitä ei haluta julkaista. Että ne on vaan tarkoitettu sen sisäiseen, niin kuin,
että siellä sisällä tehdään jotain, mutta se mikä näkyy loppukäyttäjälle, niin se pitää erikseen julkaista. Ja nyt voidaan käyttää sitä param-blokkia tässä. Param, ja sitten luku 1 ja luku 2. Ja tehdään nyt siitä se yhteenlasku. Näin. Ja ajetaan tää tuohon tehdään tuohon vaikka 2 plus 6. Tästä tulee 8. Ja sieltä tulee 8. Eli nyt siellä on se, vaikka katsotaan tästä person ja get member, niin siellä on laske yhteen skriptimetodi. Ja sitä voidaan nyt sitten hyväksi käyttää. Laske yhteen vaikka 70 ja toisena parametrina vaikka 1, eli tulee 71. Noin. Hienosti toimii. Ja näitähän voidaan tänne julkaista sitten enemmänkin, tai tehdä niin paljon kuin halutaan. Vaikka kertolasku, ja sitten tuohon vaan sama juttu, mutta näin. Ajetaan toi uudestaan tonne. Ja nyt meillä person, otetaan GML, siellä pitäisi olla 2 script-metodia. Ei tietenkään ole, kun se pitää julkaista. Kertolasku. Otetaan uudestaan vielä kerta. Person GM, get member. Ja nyt siellä on kertolasku ja laske yhteen. Kokeillaan kertolaskua. Ja sitten vaikka 2 kertaa 5, 10 pitäisi tulla. Hienosti toimii. Näin, tässä on tämmöinen tapa. Tämä muistuttaa vähän tämmöistä perinteistä luokkamääritystä vaikka C-sharpista, mutta näin. Ehkä jäädään tähän kohtaan. Yksi asia vielä, mikä käydään lopuksi ihan vaan selvyyden vuoksi läpi, että mitä tavallaan nyt näistä objekteista, kun näitä osataan nyt tehdä ja käsitellä, niin mitä näistä nyt on sitten hyötyä? No yksi hyöty on just nimenomaan tämä, että päästään käsiksi tähän pistenotaatioon, että sieltä saadaan tiettyä, vaikka tämä niin kuin sukunimi saadaan tällainen siististi ulos, kun me kirjoitetaan vaan niin kuin tällä pistenotaatiolla. Jos meillä tulisi aina tämä koko parametrisetti tämmöisenä pitkänä listana ulos, tämmöisen merkkijonona, niin me olisi hirveän vaikea, me jouduttaisiin aina niin kuin parsimaan sitä jollain tietyllä, vaikka regex-säännöllä, sitä tekstiä siitä. Se on hirveän monimutkaista tämmöistä tekstiä rupeaa parsimaan. Että mieluummin, että meillä on objekteja, jotka liittyy toinen toisiinsa. Eli me voidaan nyt tämä person-objekti lähettää jollekin toiselle niin kuin funktiolle vaikka käsiteltäväksi, ja se tekee jotain. Eli kun siitä me pystytään muodostamaan tämmöinen isompi tietokoneohjelmakokonaisuus, kun nämä objektit pelaa niin kuin keskenään. Ne on niin kuin Lego-palikoita vähän, kun ne liittyy toinen toisiinsa. Kun sitten taas tämmöinen niin kuin tekstitulostus, niin se heti niin kuin vaikeuttaa tätä, että me joudutaan sitten tehdä joku tekstikäsittelijä. Se monimutkaistaa tätä koodia hirveästi. Nyt meillä on vaikka käytännön elämän esimerkki, tämä ip-config, joka tuo vanha käsky, joka tuo niin kuin tämän koneen IP-osoitteet ja muut tähän ruudulle tulosta. Mutta tämä on nimenomaan niin kuin tekstitulostus. Mutta tämä muuttujaan ip-config, niin siinä se on vaan tuommoista tekstiä siinä. Meillä ei ole täällä mitään muuta kuin näitä perus niin kuin metodeja. Täällä jos me katsotaan GM, niin täällä yhtään, no siellä on length property, että kuinka pitkä se on. No se ei paljon meitä, niin kuin on 33 riviä pitkä kappale tekstiä. Mutta ei me tosta, niin kuin, jos me haluttaisiin vaikka pingata, ping, IP, vaikka address, no ei se nyt oikein toimi, kun meillä ei ole siinä mitään address, pistenotaatiota. Kun taas sitten, jos me käytetään tämmöistä PowerShellin omaa käskyä, joka tuo sitten objektinomaisesti nämä IP-osoitteet,
niin sitten me pystytään käyttämään tätä, eli get net IP configuration, laitetaan tämä muuttujaan IP2, ja nyt meillä on IP2, sitten jos katsotaan GML, kun tämä on objekti, niin siellä meillä on hienosti propertyjä. Voidaan ottaa sitten tämä IP4-osoite, noin, ja sitten vielä näköjään pitää ottaa IP-address. No siinä se on. Ja sitten kun tämä on listana, niin otetaan vaikka tuo ensimmäinen listasta. No siinä on meidän IP-osoite, sisäverkon IP-osoite. Niin nyt me voidaan pingata sitä. Ping, bang. Homma toimii. Ja voidaan katsoa vaikka test, net connection ja näin. Nyt liittyy kaksi tavallaan käskyä toisiinsa. Tämmöinen net connection, mikä tulee itse asiassa PowerShell 3 tai 4 vasta. 2 tätä ei ainakaan ole. 4 taitaa tulla vasta. Ja sitten siihen voitiin liittää tämä IP-osoite. Pystytään pingaamaan ja saadaan täältä ping succeed. Eli pystytään pelaamaan tällä pistenotaatiolla. Pystytään tämäkin laittaa itse asiassa omaa muuttujaa. Vaikka result on yhtä kuin tuo. Ja sitten result ping succeed true. Ja sitten voidaan tehdä vaikka pieni ohjelma, että if tämä on totta, että se pingi meni läpi, niin sitten annetaan, että write output ping ok. Sitten voidaan else write warning error. Mutta nyt on ping ok. Näin pystytään niin kuin todella vähäisellä koodimäärällä pystytään tehdä todella tehokkaita tietokoneohjelmia, jossa käsitellään olioita. Niin se hyöty näissä olioissa on. Okei, jäädään nyt tähän. Tällä kertaa mun mielestä käytiin nyt aika pitkälti kaikki objekteista.